Pyörii siinä niinku pesupöydällä. Kissa tulee riisutaan ensimmäisessä seitsemässä. Se vähän siinä pyörii, mutta ei niinku mitään. Otot, on saanut ihan kolme.
7, the ocean area, 9, 7. Onko se kissa tykkäs matalasta äänestä? Toivottavasti. Perjantaa on oikein matalalla äänellä sulle. Hyvin pitää tavalla. Mä oon nyt kivaa asia. Vaikuttaa se, että miten sitä miten monipuolista sitä on pentunut. Kyllä mä uskon kans, että se on. Ja sit, Mironi, tää tulee nyt kattoo tähän. Pari merkkiä on käytössä Mirolla. Se on pentunut, se on pentunut. All right.
kahden piirin, mitä sä teistä. Onks tää kahden piirin? Saan. Siinä. Thank you.